Hyvää iltaa HTT:n uutisista. Erikoislähetys Valko-Venäjästä. Valko-Venäjän presidentti Aleksander Lukashenko on kutsunut Minskiin Putinin ja Trumpin. Putinin mukana tuli myös entinen Syyrian presidentti Bashar al-Assad. Tilaisuuden aluksi Lukashenko tarjosi valkovenäläisiä. Neuvottelupöydällä oli sopimus öljybarrelin ohjehinnasta. Samaan sopimukseen Lukashenko halusi lisätä kohdan, joka takaa valkovenäläisten perinneruokien kaupallisen levityksen ulkomaille. Valkovenäläisiä perinneruokia ovat draniki, perunapannukakut, mäkhanka, lihakastike, erashaka, lihapata ja haladnik, kylmä punajuurikeitto. Englannin tiedustelupalvelun pääjohtaja Blaise Metreveli on raportoinut asiasta. Öljytäpit kokoontuivat. Paikalla oli Trump, laalaa, lallattelee, ei halua kuulla mitään, Putin, pai, kun joku tippuu parvekkeelta. Lukashenko, hipsuttelee ympäriinsä varpaisillaan, ettei kukaan huomaisi. Assad, tiivitaavi, hänet on nähty käsilaukun tapaisen kanssa. Mitään merkittävää ei saatu aikaan. Mitä nyt Unkarin nuunuu, Orban imuroitsi kaasut putkiinsa. Yksi sangen epäilyttävä seikka oli se, että Suomen Satalinnan kolumbialaiset maahanmuuttajat solmivat sopimuksen jauhojen toimittamisesta Valko-Venäjän kotimaisen leiväntuotannon tarpeisiin. Taidamme tietää kolumbialaiset ja heidän jauhonsa. Neuvottelujen päätteeksi nelikko lauloi Den Bodeby-laulun, jota yleensä lauletaan voitonpäivänä. Samalla Lukashenko tarjosi vodkaa, ja hän innostui tanssimaan ripaskaa Putinin kanssa. Kattokristallit heiluivat ja helisivät siinä tohinassa. Tähän loppuu HTTP:n erikoislähetys.